Minähän olen esipuheessani kirjoittanut, miksi minä yhä olen julkisuudessa YouTubessa, Jupparissa. Olen jättänyt isomman julkisuuden muiden iloksi, eli Twitter, Instagram, TikTok, Facebook ovat kuolleet minulle. Toistaiseksi olen YouTubessa, mutta kuten olen sanonut, voin lopettaa tämänkin koska tahansa, enkä ole yhtään mitään. Sanotaanko näin? Tämä YouTube ei merkitse minulle pätkään vertaa. Minä en näistä jutuista välitä, vaikka näitä teen. Minulle on aivan sama, vaikka minut bannattaisiin tai lukittaisiin ja heitettäisiin tuosta ikkunasta ulos YouTuben pomojen tai vihreiden kiukun takia. Heittäkää minut helvettiin, jos haluatte. Minä en teistä niinkin sanotusti välitä. Välitän vain itsestäni ja rakkaastani ynnä muuta. Näin. Minulla on arvot erilaiset kuin teillä. Nimenomaan raha on arvoista teille ykkönen. Minulle se on toissijaista. Minulle riittää rakkaus. Joo, eli kaksinaismoraalin takia minä olen täällä YouTubessa. Jokainen suomalainen puolue, poliitikko, minua lukuun ottamatta, jos minut lasketaan poliitikoksi, on kaksinaismoraalisti. Kaksinaismoraalisti on ylimielisen kanssa minulle isoimmat viholliset. Isoimmat. Mutta minä tiedän, minä en pysty teitä voittamaan. Teitä on miljoonia, minä olen yksin. David vastaan Goliat. Näinhän se on. Mutta joka tapauksessa tänään olen YouTubessa. Huomisesta kukaan ei tiedä, olenko yleensä edes hengissäkään, mutta se on minulle kanssa toisarvoista. Kuolen kun kuolen. Se on siinä, eli tämä tässä.